Joo, eli mä käyn tässä läpi vähän, miten mun työssä Moven läpikäynti näkyy. Eli siinä viidennen luokan laajoissa terveystarkastuksissa. Ja vähän omaa pohdintaa ja sitten myös lopussa tulee vähän oppilaat on itse saanut. Viesluokkalaiset kertoo, että miltä se on tuntunut. Erittäin tärkeänä pidän opettaja- ja terveydenhoitaja-yhteistyö. Se jotenkin, jos ei se toimi, niin se on huomattavasti vaikeampaa. Vaikeampaa myös siinä terveystarkastuksessa käydä läpi. Ennen kuin oppilaat lähtee ja opettajat kesälomalle, niin mä jo keväällä mietin vähän ensi syksyä ja otan selvää, että ketkä on viidennen luokan oppilaiden liikunnanopettajia. Ja sitten muistuttelen, että ensi syksynä aloitetaan yhteistyötä, mihin liittyy Move. Ja mun vuosikello se käy hyvin. Mä yleensä kun oppilaat jää kesälomalle, niin mä teen ekaluokkalaisten tarkastuksia. Ja sitten mä jään odottamaan niitä, että Movet olisi saanut tehtyä siinä syys-lokakuun aikana. Niin mä teen eka määräaikaisia kakkosluokkalaisten tarkastuksia ja heti kun mahdollista, niin aloitan sitten ne viidesluokkalaisten. Sen on myös huomannut, että jos vanhemmat ja oppilaat tietää, mikä on Move, ja sitten ne tietää vähän, miten sitä käydään terveystarkastuksessa läpi, niin se lupa tulee paremmin. Eli myös suosittelen sitä käymään läpi joko niin, että opettaja käy vanhempien ja oppilaiden kanssa, tai sitten itse vaikka Vilma-viestinä kertoo, miten se käydään läpi. Taikka sitten, kun mä käyn kertomaan terveystarkastuksesta oppilaille, niin kerron myös, että mitä se tarkoittaa. Yhteistyöllä tarkoitan myös sitä, että on erittäin tärkeää, että opettaja ottaa vastuun niistä, että laitetaan siihen lappuun oikein ne tulokset ja lasketaan tulokset ja sitten, että ne on käynyt vanhemmilla allekirjoitettavina ja hyväksyttävänä se. Tänä vuonna ei ole mulle tullut yhtään kukaan ei olisi kieltänyt tai olisi kieltänyt sen, että sitä ei saa terveystarkastuksia käydä läpi. Ja varmaan tänä vuonna kaikkien lomakkeet on mulle tullut kirjekuoressa, että opettajien kanssa yhteistyö on toiminut. No, se, mikä on mun mielestä erittäin tärkeää, niin on miettiä, mikä se tavoite on ja miksi me tätä Movea ollaan tehty. Mä koen tämän erittäin hyödylliseksi ja myös konkreettiseksi työkaluksi omaan työhön. Jossain vaiheessa mä mietin sitä, että kun puhutaan lapsen vapaa-ajasta ja liikunnasta, niin yleensä ehkä sitä, mä jotenkin koen, että sitä sanotaan, sitä on ihan hirveän paljon, mutta se ei välttämättä näy siinä lapsen fyysisessä kunnossa, niin tässä myös näkee sen konkreettisesti. No miten mä käyn siinä terveystarkastuksessa sitä läpi? Niin yleensä kun mä juttelen vanhemman ja lapsen kanssa, mulla on tänä vuonna ehkä yksi tai kaksi tullut yksin, että vanhempi ei ollut siinä mukana, mutta on ollut joko molemmat tai toinen vanhempi suurimmassa osassa tarkastuksessa mukana. Me jutellaan vapaa-ajasta ja liikunnasta, niin sitten mä otan esille sen Moveen ja mä kysyn oppilaan omia ajatuksia ja fiiliksiä Movesta. Ja musta se on erityisen tärkeää, että oppilas saa heti kertoa, mikä fiilis sillä siitä jäi ja sitten, että sitä kuunnellaan ja ymmärretään. Suuri osa sanoo, että jos on Move mennyt hyvin, niin siitä on jäänyt hyvä fiilis ja jotakin on ehkä saattanut vähän herkistyä tai itkettää, että joku meni huonosti tai mä olin ollut sairaana, mä en ollut ihan täysin kunnossa tai mulla oli vähän jalkakipeä tai jotakin, niin musta se on hienoa, että se pystyy siinä kertoa ja sitten kuunnellaan ja sanotaan, että no hei, seuraava kerta vielä tulee ja niin poispäin. Sitten mä monesti kysyn siinä, että oppilaat, että tiedätkö, miksi näitä mittauksia tehdään ja vähän sitä tavoitetta, tarkoitusta näille. Ja sitten me käydään läpi ne osa-alueet niin, että joko oppilas itse kertoo vanhemmalle, että mitä se on siinä tehnyt, taikka sitten niin, että mä kerron ne ja käydään ne kohta kohdalta läpi. Aina annan hyvää palautetta. Jokainen saa hyvää palautetta jo siitä, että on tehnyt, vaikka ollut jalka vähän kipeä tai ei ole ollut hyvä fiilis tai vähän se kovasti jännittänyt. Ja se, että on ollut rohkeutta ja tehnyt ne siitä huolimatta. Sitten mä kysyn myös yleensä oppilaalta, että mikä sun mielestä sulla meni parhaiten tai mistä sä olet itse ylpeä. Ja yleensä se, mikä on mennyt hyvin niin, tai mikä on ollut kiva, niin se on ollut ehkä se paras. Taikka sitten, että onko joku, mihin sä haluat kehittää tai mitä sä voisit kiinnittää enempi huomiota sun arjessa, niin yleensä se, mikä on ehkä mennyt vähän heikommin, niin yleensä ne sieltä sen nostaa.
No sitten me mietitään siinä niitä osa-alueita ja mahdollisia tukitoimia, mitä seuraavaksi tulee. No tähän me on laittanut nämä hymynaamat, mikä menee ehkä kohta kohdalta, mutta ehkä muistutuksena se, että silloin kun siellä on paljon sitä iloisinta hymynaamaa, niin muistuta oppilasta, että kannustaa jatkamaan samaan malliin ja on tärkeää, että se liikunta on sitä osaa arkea. Sitten myös se, että pienillä lisäharjoituksilla oppilaan jaksaminen ja hyvinvointi edistyvät. Ja sitten joskus puhutaan siitä, kuinka tärkeää olisi lisätä ja kokeilla ehkä uusia asioita, että se fyysinen kunto tai liikkuvuus paranisi. No näihin tukitoimiin meillä, no Joon sanoi niistä vinkkivihkosesta ja sitten meillä on myös tämmöisiä jumppa- ja venyttelyohjeita, mitä me pystytään oppilaille tulostamaan ja antamaan mukaan. Yleensä tässä kohtaa, jos mä näitä annan, niin muistutan, että laittaa vaikka jonnekin seinälle tai kaapin seinälle tai ihan minne, missä se olisi näkyvillä ja välillä voisi tehdä jonkunlaisia harjoitteita, että se tulisi osa sitä arkea. Ja siinä on erilaisia, joko lihashuoltoon liittyviä venyttelyohjeita, taikka sitten jos on vaikka vatsalihakset mennyt vähän huonosti, niin sitten voisi niitä vaikka tehdä. Tai niin tämmöisiä voidaan jakaa niille. No sitten mä oon kokenut tässä tosi tärkeäksi sen, että vanhempi kuulee, miltä lapsesta on tuntunut ja sitten se, että mitä lapsi haluaisi ehkä kehittää. Taikka sitten se, että jos oma lapsi ei saa yhtään punnerrusta tai jaksaa ehkä 2 minuuttia juosta, niin mun mielestä on myös pysäytys siinä kohtaa vanhemmalle, että voisiko hän jotenkin olla tukemassa lasta, että se fyysinen kunto paranisi. Ja me ollaan monesti mietitty siinä sitten, että mikä voisi olla yhteiseen arkeen niillä joku semmoinen, mihin ne voi kiinnittää huomiota. Että monesti ne on miettinyt, että voisiko ruutuaikaa tauottaa tai vähentää. Ihan konkreettisia asioita me ollaan siinä mietitty. No sitten kerran oli semmoinen mukava, missä oli äiti ja iskä mukana pojan kanssa ja pojalla oli 2 kotia ja sillä oli mennyt tuo 20 metriä viiva juoksu oli mennyt vähän heikosti ja sitten myös punnerruksia ei ollut saanut yhtään, niin sitten ne otti siinä haasteen, että iskä alkoi tekemään punnerruksia ja harjoittelemaan itsekin pojan kanssa. Ja sitten äiti lupasi, että ne käy lenkillä silloin, kun hänen viikko. Ne on semmoisia mukavia keskusteluja ja sitten semmoisia yhteisiä tavoitteita. Joskus myös, jos on ollut koulumatkaa, että voisiko, jos tuo siihen ihan oven eteen, niin voisiko olla mahdollista, että sinne lisättäisiin sitä kävelyä tai pyöräilyä tai ainakin osaa matkasta, että ei ihan sinne portaille asti tuotaisi. Joillakin, jos asuu kerrostalossa, niin ollaan mietitty, että jos käyttää paljon hissiä, että voisiko jättää hissiä tai edes mennä muutamaan portaa siinä, kun kotiin menee tai ulos menee. Nämä ovat olleet mukavia keskusteluja vanhemman kanssa ja lapsen kanssa. No sitten, mitä näitä tukitoimia tuli siinä Joni tallenteissa, mutta fysioterapeutille herkästi tehdään lähetettä. Ainakin siinä tapauksessa, jos lapsella on jotakin haastetta tai kipuja. Kipuja, mikä ehkä saattaa estää sitä liikunnan harrastamista. No sitten Liikkuva koulu -hankkeen kautta meillä on niitä terkkarilippuja, mitä on meillä trampoliiniparkki Hutunki ja Aalto-Alvari. Ja niiden tarkoitus on ollut meillä, että me pystytään motivoimaan ja lisäämään sitä uusia kokemusta oppilaalle yhdessä kaverin tai perheenjäsenen kanssa, eli me ollaan aina annettu ensiksi 2 lippua niille. Ja sitten me ollaan sovittu aina, että kun on käynyt siellä, niin ne tulee kertomaan meille, että miten on mennyt. Ja mulla on yksi semmoinen, oli vaikka ketkä, sillä oli vielä superparkki meillä, niin lähti isän tai äitin kanssa meni käymään ja sitten niillä tuli ihan se, että ne osti sinne semmoisen, että ne kävi joka viikko siellä, että niillä tuli semmoinen, että ne halusi alkaa siellä yhdessä perheen kanssa käymään. Että niissäkin on semmoisia mukavia onnistumisen kokemuksia ja sitä kautta liikunta lisääntyy. No sitten näistä puhuttiin alakouluikäisille on liikuntaveturi ja yläkoulu ja toisen asteen opiskelijoille on se liikuntalaturi. Ne on ollut kyllä tosi mukava huomata nyt, että on niihin kiinnitetty huomiota, että on jotakin jonnekin ohjata tai motivoida, niin nämä on ollut tosi mukavia työkaluja omassa työn arjessa.
Liikuntaneuvonta on ollut kyllä kans tosi mahtava. Me ollaan alakouluikäisille tehty lähete sinne ja vähän kerrottu, että mitä toiveita ja tavoitteita olisi perheellä tai lapsella siihen liikuntaneuvontaan. Joko etsiä harrastusta tai motivointia tai mitä se nyt onkaan. Koulu-PT-toiminta on yläkouluikäisille ja siinä vähän ehkä semmoista henkilökohtaisempaa motivointia. Ja siihen kuuluu myös semmoista itsetuntoa ja ravitsemukseen ja uneenkin liittyvät asiat. Ja sitten erilaiset kerhot, esimerkiksi koulun kerhot tai sitten liikuntaneuvonnastakin myös auttaa etsimään erilaisia seuroja tai kerhoja. No sitten meillä on ollut tapana niin, että kun mä oon tehnyt sen luokan terveystarkastukset, niin mä teen siitä yhteenvedon, että miten siinä luokassa nukutaan ja syödään ja minkälainen ilmapiiri siellä on ja työrauha ja kiusataanko ynnä muuta. Ja mä käyn sen sitten läpi luokassa, että oppilaat tietää ja opettajakin kuulee sen. Ja sitten siinä kohtaa myös on, että opettaja on kertonut, miten on mennyt MOVE-tulokset. Nämä sitten myös se yhteenveto lähetetään meillä Vilman kautta huoltajille. Ja sitten me käydään myös sitä yhteisöllisessä oppilashuoltoryhmässä. Sitten me ollaan tehty viime vuonna, tänä vuonna ei ole vielä keritty tekemään, toivottavasti se toteutuukin tänä vuonna, mutta viime vuonna me tehtiin niin, että sitten opettaja oppilaat mietti jotakin tavoitetta ja mä lähdin siihen kanssa mukaan. Yhdellä oli niin, että luokka päätti, että me laittaa 9 jälkeen vaikka ruudut pois, taikka sitten joku punnerushaaste, ne saattoi miettiä siihen, taikka sitten, että vaikka, että tulee koulun käveleen tai pyörällä. Ja tietenkin tähän sitten huoltajat mukaan ja seurantaa ja palkintoa miettimään. No tässä on viime vai toissa viikolla vähän kyseli oppilailta, että mitä ajatuksia niille herätti ylipäätänsäkin MOVE. Ja sitten vähän halusin kuulla, että miltä niistä tuntuu se, että sitä MOVEa siinä terveystarkastuksessa käydään läpi. Vanhemmilta en ole kysynyt, mutta osa on kyllä sanonut, että olipa mukava ja vähän tietää tai että jotenkin koki sen vanhemmat myös hyvänä. Niin kuin tällä näkee, että minulle jäi hyvä fiilis kaikesta ja tuntui hyvältä ja se oli hyvä tapa, millä käytiin MOVE-tulokset läpi. Te varmaan ne kaikki näette siellä. Joillakin se oli tylsää ja ei olisi halunnut puhua siitä terveystarkastuksessa, mutta suuri osa on, että oli ilo käydä näitä läpi, että hyvin käytiin läpi ja käytiin tarkasti läpi ja siitä on jäänyt hyvä fiilis eikä mikään ole jäänyt harmittamaan. No sitten vähän sen omaa pohdintaa. Mä jotenkin koen, että sillä on hirveän iso merkitys, että mitä opettaja ajattelee tästä MOVEsta, mitä ajatuksia se tuo siihen ympärille ja sitten myös mitä terveydenhoitaja tästä ajattelee. Että jos mulla on ajatus, että tämä on ihan huono juttu, tämä vie multa hirveästi työaikaa ja resurssia, niin ei tämä varmasti ole mukava juttu. Mutta sitten kun löytää semmoisia hyvää asennetta ja yhteistyötä opettajan kanssa, niin mä oon jotenkin kokenut tämän tosi mukavana. Ja mistä tuossa jossain vaiheessa jo puhuinkin siitä, että on paljon myös sitä konkreettista tietoa oppilaan fyysisestä kunnosta sekä itse oppilaalle että myös niille vanhemmille. Ja sitten mä jotenkin ajattelen niin, että kyllä sitä varmaan paljon niin kun oppilas itsekin jo viisiluokkalainen osaa miettiä ja ehkä saattaa vertailla sitä omiin luokkakavereihin, mutta sitten kun sitä käydään yhdessä vanhemman kanssa läpi, niin siinä on tulee se oma vanhemman tuki ja ehkä oppilas ei koe itse sitä, että se on sen asian kanssa yksi, että hän tarvii motivointia, tsemppausta siihen liikunnan lisäämiseen. No ja jokaiselle oppilaalle mä oon löytänyt positiivista palautetta ja niin on myös mun mielestä lapset itsekin sanonut, että sai tehtyä kaikki tai aina löytää hyvää sanottavaa. Ja sitten siitä yhteistyöstä, mitä puhuttiin. Tämmöisiä pohdintoja oli mulla.